ihan kiva muuten, mutta semmoinen tyhmä kala oli koko ajan kuvissa. Kattokaa nyt tätäkin. Ahven, ahven, tässäkin ahven. Ja sitten kävi vielä, että sain faijasta niinku ihan parhaan kuvan koskaan. Ei tää, siis tämä, jes. Hieno kuva faijasta, mutta tyhmä ahven roikkuu siinä. Miten sais sen mahdollisesti poistettua kuvasta? Ehkäpä matematiikalla. No kuinka niin matematiikalla? No hei, kuvathan on numeroita. Zoomataan taas vähän tänne kuvaan sisään. Huomataan, että se muuttuu tommoseksi pikselimössöksi. Näemme tommosia pikseleitä, neliöitä, värillisiä neliöitä. Ja ne värit itse asiassa jakautuu tälleen punainen, vihreä, sininen värikanavaan. Ja itse asiassa niitä yleensä katsotaan tälleen harmaa sävyynä. Nyt näette, että tuossa on tommosia numeroita. Suurin mahdollinen numero on 255, tämmöisessä 8-bittisessä kuvassa. Tuolla esimerkiksi on punaista, tuossa pikselissä ihan niin paljon kuin voi punaista olla. Ja 0 on pieni luku. Ja nyt sitten jaetaan tämä meidän ahven 3 värikanavaan, joista kukin siis on vaan niinku ruudukkonumeroita. Ja katsotaan vaikka mitä me tuolle vihreälle värikanavalle tehtäisiin. Nyt tämän kuvan paikkaus on semmoinen pulma, että meiltä ikään kuin puuttuu tieto noista pikseleistä tuolla keskellä tuossa valkoisella kysymysmerkkialueella. Ja sinne pitäisi täydentää nyt uudet numerot niin, että ei ole mitään kalaa eikä oikeastaan niin kuin mitään muutakaan olisi siellä keskellä. No nyt olisi ajatus tehdä se niin, että mahdollisimman vähän tulisi rajoja tai poikkeamia viereisistä pisteistä. Ja kokeillaan tätä ajatusta nyt ensin ihan tämmöisen 1 pikselin kanssa. Ja nyt meillä on tuossa 1 pikseli, tuntematon luku x1 pitäisi sijoittaa sinne sisään. Tuohon mä laitoin valkoisen ja tänne kans valkoisen naapuri. Tuossa on musta naapuripiste ja tuossa tuommoinen aika lailla keskiharmaan värinen piste. Ja ehdottaisin, että lasketaan keskiarvo noista 4 luvusta. Saadaan 159. Ja nyt, koska se on keskiarvo, se on tavallaan niin lähellä yhtä aikaa kaikkia noita naapurilukuja kuin mahdollista. No, jos meillä onkin sitten useampi pikseli kuin 1, niin nyt meillä on tämmöinen tilanne, että esimerkiksi tämä x1, jälleen tuntematon numero, sen pitäisi olla nyt keskiarvoluvuista 255, 126, 255 ja x2, joka on siis tuntematon. Ja toisaalta tämä tuntematon x2, sen pitäisi olla keskiarvoluvuista 255, 0, 255 ja x1, joka on tuntematon. No hei, matematiikkaa käyttäen kirjoitetaan x1 keskiarvoyhtälö ja x2 keskiarvoyhtälö. Voidaan ratkaista eliminoimalla ja saadaan ratkaisuksi tonne x1 204, x2 178. Voitte tarkistaa, että ne on naapuriensa keskiarvot. No, tätä samaa ideaa voidaan viedä pidemmälle. Nyt meillä on sitten vähän enemmän pikseleitä, peräti 12 pikseliä tuossa määritettävänä. Ja voidaan kirjoittaa 12 yhtälöä. Aikamoinen ryteikkö. Eikä näitä ihan viitti enää niin käsin laskea auki, mutta ei tarviikaan, koska me voidaan laskea ne tietokoneella. Tadaa! Siinä on tietokoneen laskemat numerot nyt, ja voidaan yhtä hyvin katsoa niitä sitten harmaa sävyynä. Ja nähdään, että tuolla tavalla se valkoinen ja musta ja keskiharmaa reuna-alue sulautuu keskellä tolleen melko sileästi. Jos me vielä lisätään tarkkuutta, nyt meillä on tässä 48 yhtälöä ratkaistuna, se näyttää kuvana tämmöiseltä. Voidaan ottaa tämmöinen realistinenkin tilanne, että 200 pikseliriviä, 375 saraketta. Yhtälöitä on 75 000, mutta ei se mitään. Me voidaan käyttää tietokonetta ja ratkaista. Mun läppärillä siinä kestää 12 sekuntia, saadaan tommonen kuva. Itse asiassa tämä keskiarvotemppu on aika vanha. Se tulee jo 1800-luvulta ranskalaiselta matemaatikolta professori Poissonilta, eli suomeksi professori Kala. Tämä liittyy lämpöoppiin, sähköoppiin, moniin fysiikan tilanteisiin tämä keskiarvoistava yhtälö, mitä ollaan katsomassa. Ja nyt voidaankin sitten käyttää sitä tähän ahveneen. Eli ajatellaan, että ei tiedetä näitä pikseleitä, laitetaan professori Kalan keskiarvokikka, ahven häviää. Tyhmä naru pois. Toinenkin tyhmä naru pois. Näin. Kala, ei kalaa. Kala, ei kalaa. Ha! Aivan mahtavaa. Matematiikka. Uskokaa pois. Tähän loppuu vielä vinkki kaikille, jotka on menossa lukioon. Ottakaa pitkä matikka. Kannattaa.